Arvoisat Turun ortodoksisen seurakunnan jäsenet, veljet ja sisaret, tervetuloa kauniisen Antaliaan ja Pyhän Alypioksen kirkkoon, jossa toimin nykyään kirkkoherrana. Minä olen isä Vladimiros Rusanen ja olen ehdolla Turun ortodoksisen seurakunnan kirkkoherraksi. Ekumeninen patriarkka Bartholomeos antoi minulle nimen Vladimiros kannettavakseni, kun minut vihittiin papiksi Konstantinopolissa, Istanbulissa vuonna 2019. Mielestäni nimi on osuva, sillä Kiovan Rusin hallitsijalla Pyhällä Vladimirilla oli, kuten minullakin, pohjoismaalainen tausta. Vastaanotettuaan kristinuskon, hän antoi kastaa oman kansansa. Täällä Antaliassa toimitaankin joka viikko lukuisia kasteita. Seurakuntamme on monikulttuurinen. Palvelukset toimitetaan pääosin kirkkoslaaviksi, sillä suurin osa kirkkokansasta on kotoisin Venäjältä ja Ukrainasta. Mutta tarpeen mukaan toimitamme myös romaniaksi, turkiksi, englanniksi, kreikaksi ja georgiaksi. Sunnuntaisin ja suurina juhlina kirkossa käy satoja ihmisiä ehtoollisella. Hiipakuntamme jäsenmäärä on kasvanut hurjasti, noin 60 000 100 000 jäseneen viime vuosien aikana. Olen kouluttanut 6 papiston jäsentä nopeasti kasvavaan hiippakuntaamme. Olen asettunut ehdolle Turun ortodoksisen seurakunnan kirkkoherraksi siksi, että olen aina haaveillut pappina toimimisesta nimenomaan Turun alueella. Alue on minulle tuttu ja rakas entisestään. Minun perheenjäseniäni ja sukulaiseni asuu Turun lähialueella, Salossa ja Piikkiössä, ja olen viettänyt näillä alueilla lukuisia kesiä ja jouluja. Minulla on monipuolinen kielitaito, josta olisi hyötyä papin palvelutyössä myös Turussa, sillä aivan kuten Antalya, myös Turku on kansainvälinen ja monikulttuurinen kaupunki. Minulla on 2 tasavahvaa äidinkieltä, suomi ja ruotsi. Tämän lisäksi puhun erinomaista englantia, venäjää, kreikkaa ja romanian kielikin on tullut osittain tutuksi. Hallintoon, taloudenhoitoon ja johtamiseen liittyvät tehtävät ovat minulle entuudestaan tuttuja kirkkoherrana. Olen toki valmis kehittämään taitojani paikallisiin oloihin soveltuviksi. Paljon kiitoksia huomiostanne ja siunausta päivänne. Tänään on oma vapaapäiväni ja kuten vapaapäivällä usein teen, lähden juoksulenkille. Kiitos.